Kiitos haasteesta, Satu. Me Lillin kanssa vaihdettiin lajia. Tästä lähtee. En mä tiedä, se on. Mut ehkä nyt kuitenkin pysyy siinä ratsastuksessa. Katso mä lennän taas, ne läpi seinän. Mä lähden tänään, sehän nähdään, mä oon spaceman. Ja turha odotella takaisin maan. Ennen kuin galaksit on päällä siinä. No niin, ja seuraavaksi mä haastan Saara Hellstenin Anna-Maija. No niin, ja seuraavaksi haastan Anna-Maija Paakin, Saara Hellstenin ja Marjo Vainikan. Teillä on viikonloppu aikaa suorittaa haaste, tai klippaatte loppuun tuon mun karvasen ponin. Sitä en suosittele. Ai niin joo.